Helsingistä. Esityksellään Yhdessä parempi. Better Together. Ja finaalissa seuraavana numerolla 240 tuolla lavalla. Siellä näkyy käsiä, mahtavaa niin. Nyt kaikki, jotka on yli 31V, niin voi miettiä, että tonnehan taisi hienoa kivuta näiden ryhmien sekaan, mutta se tulee ankaralla työllä ja kovalla treenillä, vai onko treenattu?
Näin olen saanut merkin, että voimme aloittaa. Ja kun sanon ryhmän nimen, niin ruvetaanko bailaamaan? Ei mitään sijoituksia. Tätä olisi ihana jatkaa koko yö, mutta koska meillä on huomenna vielä kilpailupäivä, niin pitää saada tää ensin loppuun. Joten ryhmä, kun sanon teidän nimen, niin astukaa reippaasti eteenpäin. Niin kuin Marko sanoi, että kylpemään niissä sijoituksissa. Tästä se lähtee. Ensimmäisenä sijoitukset ryhmälle 250, number 250, Show Mamas. May I have your marks, please? 5, 1, 6, 1, 2, 1. Näin sitä hajontaa syntyy, kun ryhmät ovat tasaväkisiä. Hienolta näytti. Numero 249, 249, DCA Dance Ladies. May I have your marks? 1, 6, 6, 4, 5, 6, 4. Numerolla 248, 248, Come Back. May I have your marks? 6, 5, 5, 3, 6, 1, 6. Numerolla 244, 244, La Donna. May I have your marks? 3, 2, 3, 2, 3, 5, 2. Kaksi ryhmää jäljellä, katsotaan mitä sieltä paljastuu. Numerolla 242, 242, Sweet and Sour. May I have your marks? 2, 4, 2, 5, 4, 3, 3. Ja viimeisenä vielä. Numero 240, number 240, Show Valiot. May I have your marks? 4, 3, 4, 1, 2, 4, 5. Näin. Tekin saatte sitten viimeisen vahvistuksen näistä sijoituksista palkintojen jaossa, joten voitte vielä poistua lavalta sitä jännittämään ja odottelemaan, mutta älkää missään tapauksessa vielä kotiin lähtekö. Ja tietenkin tuomaristosta Jari, joka toimii virallisena palkintoja ja on koreografina. Voitteko kuvitella, että sellaisenkin näihin juttuihin välillä tarvitsee. Aivan ensimmäisenä pure ja lähdetään jakamaan 6. sijasta lähtien ja suurin piirtein tänne, missä minä seison 6. sijalle. DCA Dance Ladies, Espoo, Helsinki, Vantaa. Tanssisitko kanssani Ruskan aikaan? On Comeback Helsingistä. Yhdessä parempi, Better Together, sija 5. Tuohon kiskelle taakse, kiitos ja onnea 5. sijasta. Niin koreografit mukaan tietenkin, että jos Jutta Jalonen Dance Ladies'en koreografian paikalla, niin Jutta tänne myös kylpemään. Valokeilassa 5. sijan koreografi Marko sinne jo loikki. 4. sijalle Show Valiot Oulusta, Onnenhileet, Race of Happiness. Koreografeina toi kausimestarit. Valokuvaajat, missä ootte? Nyt pakarat. Aikaiset älkööt vaivautu, kun teiltä on pääsy kielletty. Sitä saa tulla vain 30 plus. Vuokatti Dance Festival siis tuolla Sotkamossa. Eli nyt sitten vielä tämän illan viimeiset palkinnot, the last prize giving, prize ceremony of this. Ja mä luvaan maksatunnin jotain muuta, oli se kuulemma. 4. sija.
kahdelle ihanaiselle pienokaiselle. Kuopioon Hilla Pellikka, Pia Pellikka.